Ja sitten on muutama kuva vielä tuosta mobiilipelistä, eli kulkee nimellä Tarttuva sekasorto tai englanniksi Contagious Mayhem. Ja se toteutettiin yhteistyössä Samkin RoboAI-tutkimus- ja tuotekehityskeskuksen kanssa. Ja pelin idea lyhykäisyydessään on se, että pelaaja on kouluympäristössä, pöpöt on vallannut sen koulun ja pelaajan täytyy sitten tuhota nämä kaikki pöpöt tuommoisella suihkepullolla suihkimalla. Ja siellä on sitten erilaisia liikkuvia osia, että on erilaisia pöpöjä. Kaikkiin ei toimi sitten enää samanlainen suihke, että sitten täytyy osata mennä päivittämään niitä. Ja muistaakseni on sitten ihan niinkin, että siellä pääsee päivittämään sitä koulua itsessään, että jotakin antimikrobisia pinnotteita ja automaattisia hanoja ja muita, jotka sitten myös vaikuttaa siihen pelaamiseen ja pelattavuuteen. Ja peli on ladattavissa ilmaiseksi kaikista puhelinten ja sovelluskaupoista, eli myös te kaikki pääsette sen halutessanne lataamaan ja kokeilemaan, jos siltä tuntuu.